koira kalastaa. No niin, tiellähän ollaan nyt. Vähän taimehommia aloitellaan tässä ja siellä äsken kävi ensimmäinen taimen tulla pinnassa ja tästä lähdetään pikkuhiljaa kalastelemaan ja tämä on tässä Viitasaarella yksi koski ja eräavariksen kautta sitten tosiaan päässyt tänne kalastelemaan, jos ottaa kiinnostaa tämmöiset paikat ja näin nikkeesti, niin eräavarikseen vaan yhteyttä, niin silloin homma toimii. Ruvetaan tästä pikkuhiljaa jatkamaan ja katsotaan tätä, saadaanko tältä päivän aikana sitten saalista. No niin, tiellähän on nyt kalaa kiinni. Kala on kiinni. Taimen. Sieltähän se tullut ensimmäinen. Sieltähän se taimen tuli. Oh, komia kala. Semmonen taimenen köllikkä. Ja sitten tähän takaisin uimaan. Siellä se näkyy, meni pohja. Sinne se lähti uiskentelemaan. Taimen. Laitan tuo. Näytän tuo. Siellä on taimen tuos kiinni. Pinturiin siltä vaan tärähti. Kala. No niin, jes. Sieltä tuossa otettiin taime ylös. Kyllä se taime sitä rupeaa pikkuhiljaa aktivoitumaan. Eiku, molemmat sanottiin, että nyt oli oikea heitto. Joo, ja se iski heti. Niin. Kato, tuo äsken vii tuolla. Semmonen. Itse laitetaan uimaan. Sinne se jää vähän aikaa kahtelemaan. Se tuas on taimen kiinni. Tää on nyt ollut hyvä aloitus. Aloitus, että kolmas taime. Taime, että ei voisi parempaa toivoa. Suosittelen kyllä harjus on. Ei ollutkaan taime, vaan sillähän on komio harjus. Elikkä tiellä on taimenta ja harjusta. Kumppakin kallo löytyy. Kyllä sieltä tuossa
napsastettiin kalaa ylös. Oho, semmonen kaveri. Pistetään harjus sinne uimaan, sinne lähti. Noin. No niin, siinäpä oli kauden avausjakso ja tässä Vilikin kanssa sovellaan pois. Ja tänne tosiaan pääsee Vilikin kanssa opastetulle reissulle. Minä laitan sinne videoon sitten linkin, mistä löytää erävariksen yhteystiedot, niin tänne vaan koettelemaan sitten kalaa on. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. vkstore.fi